Vittu kun väsittää. Mut hei, onks tää joku Norriksen pätkä? Joo, mä oon nähnyt tän. Tää on Invasion USA. Vittu, tää on kyllä kova. Niin on, tää on ihan vitun kova. Ihan vitun kova. Tästä oppii kyllä kaikkea siistiä. Hei, haluatko nähdä yhden siistiä jutun? Okei. Okay. Alpo. Niin? Morjens, mitä menee? Aika siistiä, eikö sanoa? Sitä... Hyvin se näyttää toimivaa. Kyllä on. Tsukki osa. Onkaan tsukki on vitun kova, ihan vitun kova. Melkein yhtä kova kuin tallo. Hei, kumman kanssa lähtisin kaljalle? Jenna Jamesonin vai Chuck Norris? Kun mä Chuckin kanssa lähden kaljalle, joo, Chuckin. Saisit Jennalta pillua? Ai saata, aika paha. Ei, kun mä Chuckin kanssa lähden. Chuckin on vitun hyvä. Chuckki vetää sua turpaa. Mitä vittua se rupee mua turpaa vetää? Mennään kaljalle, vittu mä tarjoan sille kaljat saata. No okei, sä väistäisit isku ja vetäisit itse sitä turpaa. Ja. Mieti nyt kuinka kova jätkä sä olisit. Se jätkä, joka veti tsukkia turpaan. Niin olisi ihan vitun kova, saatana. Vittu vetäisin kaikkia turpaan. Koko vitun maapallossa olisi monta turpaan, saatana. Paitsi että damme tulisi sitten takaa, että tässä kiertarilla sua pää. Mitä vittua sä? Sartana, mitä sä putala vittu huutanet sä? Homo! Vitun paskahousu, taaskaan! Ai. Niin jammu muuten, siinä leffan lopussa niin tsukki tappaa sen Rostovi. Kiitti vitusti kun kerroit, saatana! Tää hauskaa elokuva-iltaa vaan! Sä teillä hinttäri. Vittu mä! No mä oon sitä sun paskaksi! Tuukka me! Tuukka me sitä pyrkästi sisään ja vittu mennä! Alas jumala! Haukka se ovi! Mä oon talkkarilta rälläkä! Mä tuun tästä ovesta läpi kuulikka! Joo, kuulikka! Ollas tervehditty ja isäntä, ollas tervehditty! Saisimmeko tulla sisään? Mitä vittu tää nyt on? Hyvää päivää, minä olen Stefan. Ja mä olen Ookke, meillä on sulle ilo uutisia! No vittu, tää on kyllä syytä olla sitten lottovoitto. Se on todellinen lottovoitto. Itse asiassa vielä parempaa kuin lottovoitto. Ai jaa, paljonko meikäläiselle tuli laita tähän? Saat kaiken ja vielä paljon enemmän. Oi vittu. Mä ostan kyllä moottoripyöräjä. Kaikki Chuck Norrikset ja muutama dammeja. Säkin se porno. Kyse ei ole nyt rahasta, vaan ne ostaa paljon suuremmasta, nimittäin elämänhoitosta. Tämä kaikkivaltias Sargon on valinnut sinut joukkoihinsa. Ja pienellä summalla pääset mukaan hänen toimintaansa. Ja kun tuomiopäivä koittaa, olet pelastunut. Mikä vitun Sargon? Vittu mä arvasin tämän! Niin, me todellakin edustamme Pyhän Sargonin luostaria. Sargon on meidän ja sinun suuri pelastaja. Herramme Sargon on valinnut sinut pelastukseen, poikani. Vittuun toi käsi jumalat! Mikä vittun poika? Me vittuun! Kyllä sinä olet hänen poikansa. Me kaikki olemme. Niin, eli pienellä lahjoituksella pääsisit mukaan luostarimme toimintaan. Laitetaanko vaikka näin aluksi 50 euroa? Tai vaikkapa saman tien 100 euroa. Mitä suurempi lahjoitus, sitä suurempi Sargonin arvostus. Mä sanon, että sä et sano mua pojaks, saatana! Nyt vittu katkee kurkut, jumalauta! Niin on täälläkin! Huomenta! Huomenta!
Huomenta, jätkät. Kaunis aamu. Vittu, meidän ite käteen, saatana. Käviks täällä jammu jotain porukkaa ilmiä sen jälkeen, kun mä menin tonne messa? Joo, siis jotain pari hihulia, mutta ei käve enää. Hyvä, täällä ei mitään jeesustelijoita kaivattaisikö. No mitä vittua? En mä anna vittu! Mulla on kauhea oo. Anna, meni vittuun, et sä saa! Vittu, mä mennään sua kohta levyyn, meni vittuun! Meni vittuun! Anna nyt kaljaa. Et sä saa vittu sitä kaljaa! Vittu! Vittu! No vittu kaljakin loppu, anna nyt sitä kaljaa oikeesti. Anna kaljaa nyt vittu. Ketäs vittuja te ootte? Niin, mitä vittua te täällä teette? Paljonkohan vittuun saa? Jargonin nimeen, vangitse teidät! Vittu, on joku vitun Jargon, jumalauta! Paljonkohan vittuun saa, että alkaa päitä putoilemaan! Viekää heidät autoon. Jammu! Kipe! Alko! Oi vittu! Ei vittu mun pääni! Hei! Kippe! Missä sä oot? Täällä näin, mulla on kädet sidottuna vaan. Niin mullakin. Mitä vittu Alpo, onks sä täällä? Joo, täällä olla. No ketähän vittu muita täällä sitten on? Sun äijäs. Lahta ala, jää mun vaikee vetää tyrpaa, kun on kädet sidottuna, vittu paska. On mulla sitä pää vapana. Ai se oli mä, Jammu. Mene vittuun Alposta edes, saatana. Mikähän meitä viedään? Me tainnutettiin jollain vitun nukutuskaasulla. Joo. Ei nää mitään pikkunilkkejä oo nää jätkät. Nää on meidän raudanlujia ammattilaisia, vittu. Äijäskin sanoi, kun joukko vammaisia pani sun äites. Ei vittu. Ja vittu osa! Liva kulli, vittu! Muris! No, muris! No, jätkät! Onks teillä ketään? No, hei jätkät, missä te nuolte kaikki jätkät? Missä? Hei Pekkuli, herä Pekkuli, herätys. Viimein se on tapahtunut. Ne julkaisi mun jutun naisten unelmia palstalle. Mulla lue koko juttu, se on tossa, lue! Lue! Yeah. No selvä. Ehkä mä sen luen sitten sulle. Niin. No niin. Koko juttuhan siis meni koko loistossaan näin. Oli kaunis kesäinen päivä. Olin juuri lopettanut pitsin nypläämisen ja päätin sen jälkeen käydä pihalla kävelemässä. Päätin kuitenkin piruttani kävellä portaat alas, jotta ehkä sattumalta törmäisin rappukäytävän alakerran komistuksiin. Pelkkä ajatuskin sai minut aivan kostumaan. Mietin kuinka noiden 4 nurjaan uroksen kädet koskettelivat minua ihan joka puolelta. Oli niin uppoutunut omiin ajatuksiini, että en edes heti tajunnut, että tuo 4 miehen asunnon ovi olikin yllättäen avoinna. Nännit jäykistyneet ja pikkuhousut märkänä menin ja kurkistin sisään asuntoon.
näin yhden noista unelmien miehistä nukkumassa sohvalla. Sydän tykyttäen kävelin hiljaa sisään asuntoon ja mietin kauhulla ajatusta, jos vaikka jäisin kiinni. Siitä huolimatta kosketin hiljaa nukkuvaa Adonista. Ja yhtäkkiä tuo mies heräsi ja sanoi: huomenta, kaunotar. Sulla on ihanat tissit. Sitten, kuin hetken mielijohteessa, kiihko vei meidät tuliseen suudelmaan! Mutta kiihko ei todellakaan jäänyt pelkään suudelman asteelle. Vaikka olen tulisesti rakastanut poikaystävääni Brynolfin. Tartuin tuota miestä tuulihousuista. Remmäsin ne helvettiin paljastain hänen valtaan. Tervetuloa Pyhän Sargonin pakanaleirille! Olen kaikkivaltias vapahtaja Messias Gravis Blatterstein! Ja olette täällä orjani siihen asti, kunnes olette täysivaltaisia hurskaita luostarimme jäseniä! Mene sää vittua, homo saatana! Vaiti kurja kristitty! Vitut me mitään kristittyjä olla! Oletteko joka juutalaisia vai? Me ollaan ateisteja! Ateisteja! Niin just, satanan limaperse. Niin. Mä oon kyllä kristitty. Kautta Sargonin! En ole koskaan nähnyt näin paaturutta roskasakkia! Pysytte luonemme niin kauan, kunnes olette täysivaltaisia luostarimin jäseniä! Te jäätte hoivaamme pysyvästi! Hoivaa sä äijä säkkes. Niin ja imennit. Sitten poistuin paikalta perse ja nielurisat kipeänä, mutta tuiki onnellisena. Sen pituinen se. Missä ne Kipe tai Jammu tai Jalpo? Aloin lukea niin, että jutu. Niin missä ne on? Herrokku. Mä sanon sulle, ne on hävinnyt johonkin. Niiden puhelimekin on jäänyt tuohon pöydälle. Jää! No mä jään odottaa. Mä soitan siksi linjalle. Juh, okei. Okay. Juh, soitellaan. Ai. No missä ne jätkät on? Kipe tai Jammu tai Jalpo? Mä haluan lukea niille tän mun jutu. Missä ne on? Mä sanoin sulle aikaisemmin. Ne on hävin. Mutta ne sais kyllä pian tulla takaisin, koska ei mulla enää viina. Onko sulla juotava? No on. Ne jätkät on ollut kyllä tosi kauan kateissa. Missähän ne oikein on? Ettei vaan mitään pahaa olisi sattunut niille. Ei voi olla. Tää maistuu kyllä ihan kusen. Sitten on pakko löytyä jostain. Pakko soittaa Sherlockin paikalle. No niin, tervetuloa ensimmäiselle Sargonin oppitunnille. Koska me päästään vittuun täältä? Niin, koska me päästään vittuun täältä, mä aloin vittuun täältä heti. Vaiti! Tämä on oppitunti, minä esitän kysymykset täällä. Lahtinen, kerro näille kusipään runkkarin hintareille Sargonin 3 pyhää käskyä. Rakasta Sargonia. Toteuta Sargonin tahto. Sargon on kaikki ja kaikki on Sargon. Ja kuinka parhaiten toteutat Sargonin tahtoa? Tottelemaan teitä, herra Splatterstein. Gravis Splatterstein sinulle! Ja sinä lopeta se tuuletus, kun tulee kylmä! Melko hyvin meni, Lahtinen. Vielä kun samalla tavalla jatkat, niin puolen vuoden päästä voin päästää teidät pois. Eikö sä sano, että mä pääsen pois kuukauden päästä? Sä valehtelit! Vaiti! Sargon ei valehtele! Olen varoittanut sinua, Lahtinen, aiemminkin jo tästä! En mä jaksa elää! Vartijat, viekää hänet uudelleen koulutettavaksi! Arvinaisen munat on kusipääkin. Ihan saatana. Olette juuri todistaneet Sargonin vihan! Vittu, ei toi ollut mitään. Sä oot ollut mennyt paljon pahempaakin näin. Niin just. Me lähdetään nyt ryyppään. Missä on lähin baari? Niin, kaveri. Musta tuntuu, että nää jätkät on tosissaan. Kukaan ei mene minnekään! Kuule, nyt mä kerron sulle pari asiaa sitä vitun Sargonista. Niin. Ja teille kanssa. Sitä ei oo olemassa! Heräkkää vitun anusaivot. Te ilman teidänlaisia vitun sukurutsaavia satana hihkuleita maailma olisi paljon parempi paikka. Kaikki vitun uskonnot pitäisi Sargonin myötä tunkea sen vitun paavin persen reikään. Niin. Ja toi naama saatana mua vituttaa, sä vittu! Mistä
Ai! Epäkelpoja yksilöitä, tappakaa heidät! Taitaa olla meno nyt. Joo, veikkaan kanssa. Oli hauska tunte. Joo, sama. Nyt on kulunut sä, suutoi! Kentissä! Missä paikallas? Mitä poikoillanne? Seis, kukaan ei tee mitään. Halpo, mitä sinä teet? Etkö ymmärrä, tämä on rauhaa rakastava yhteisö? Me vain hankkiudumme eroon kuolleista soluistamme. No sit päästä kipeen jammu vapaaks! Päästäkää meidät menee! Alpo, ymmärrätkö? Kukaan ei voi rakastaa sinua niin kuin minä ja Zargon! Älä tee tällaisia typeryyksiä! Ammu se saatana kusipää, nyt! Anna ase minulle! Sinä et halua tappaa minua! Jos tappaisit minut, niin tekis minulle vain palveluksen, pääsisin Zargonin luo onnen paratiisiin, mutta et sinä halua sitä tehdä, sillä me voimme tehdä tälle maailmalle niin paljon hyviä asioita, ymmärrätkö? Ja sille palvelu saa mun sen pää paskaksi. Niin, mutta en mä voi. Raamattu sanoo, ettei se vahingoittaa toista ihmistä. Unohda Raamattu, nyt on kyse Zargonin pyhistä myyteistä. Me voimme tehdä niin paljon hyvää tälle maailmalle Zargonin nimissä, sillä sinä olet todellinen kusipä! Todella tulet toivomaan illalla, että olisit ampunut minut! Hyi vittu, onko mulkku! Hyi vittu, mikä persereikä! No vuhi vittu. Tervo tänne. Hyvä. Joo, jätkät on kateissa. Ne pitää löytää äkkiä. Joo, joo. Täältä ne jätkät katos. Mistä ne joko muuna? Älä häiritte sen sivupersona. Se ei oo tänään joko muuna. Se on Serlokki. Se auttaa meitä löytää jätkät. Onko sulla viinaa? Oksennusta. Virtsaa. Siemennestettä ja ulosteita sekä napanöyhtöä. Tästä voimme päätellä, että täällä on eletty. No Serlok, kai sä löydät ne jätkät. Parahin rantana. Ystäväsi löytyvät varmasti. Mutta ensin minun täytyy saada tietää heistä kaikki. Kaikki? Niin kuin ihan kaikki. Esimerkiksi pensereiden leveys ja sen vektori vai? Kaikki. He ovat paskaa! Paskaa Zargonin saappaissa, joka tullaan raapimaan nyt pois! Yeah! Ei siinä kaikki! Olen kehittänyt iloksemme pienen pelin! Oikealla meillä on Alpo! Ja vasemmalla Jammu ja Kipe! Päästäkää meidät vittuun tätä nyt! Niin just! Niin sä päästäkää meidät vittuun tätä heti, saatana Jeesuksesta! Vittu saatana! Ja viimeisimpänä, muttei vähäisimpänä, Gunnar! Ja aina kun käy näin, käy näin! Gunnarilla on yksi ainoa tehtävä, repiä Alpo kappaleeksi! Mutta me emme ole raakalaisia. Mikäli Alpo voittaa, saavat kaverukset kävellä täältä vapaina miehinä ulos. Mutta mikäli Alpo häviää, Jammu ja Kipe käristyvät hengiltä. Pidemmittä puheitta. Peli alkakoon! Mutta sen te näette vasta ensi jaksossa. Ai.